3, 2, 1 ja go. Onko rapa täällä treenia sun nimi? Kynnysjuo. Kynnysjuo. Se on Mika Lehtimäinen. Mika Lehtimäinen. 2.50. 2.52 tonni 100. Kynnysjuo. 2.56. Tässä on 3. On 150. Come on, 1 minute. Last minute. TPS:n kynnysjuoksun tämänkertainen suvereeninen voittaja Juho Lähde. Lomat vietetty, palattu arkeen. Miltä tuntuu taas tää peruskuntokausi? No tää tuntuu ihan kivalta. Viime vaalin tosiaan armeijassa niin jäi vähän tää urheiluhalli kokema niin sanotusti. Et ihan kiva olla takas. Kuukauden lakisääteinen loma vietetty. Menikö tuo loma kuitenkin vähän liian nopeasti? Ei, se oli ihan sopiva se kuukausi. Et kyllä oli vähän nälkä jo tulla takaskin. Okei, nyt täytyy kestää. 30. 3-2, welcome back Juho. 3-5. 3-8. 40. Mietitään pikkasen tätä edellistä kautta. Kausi 2012, niin liigapi voitto, sulla oli iso rooli silloin ja iso rooli oli myöskin SM Bronssi. Joukkue pysynyt erittäin hyvin kasassa, runko katselee ensi kautta jo, mutta sieltä on tulos kuitenkin aika kova kaveri tuohon keskikentälle. Miltä kuulostaa keskikenttä akseli Juho Lähde, Petteri Penänen, Wayne Brown? No joo, no, tuossa sanoit alussa, että runko on pysynyt samana, niin samaa meillä oli viime vuonnakin. Et mä luulen, että se oli niinku yksi meidän menestyksen kulmakivistä, että oli suht sama runko ja saatiin koko talvi tehdä yhdessä duunia. Ja sitten tuohon Wayne Browniin, niin kuulostaisi todella hyvältä. Et mitä viimeksi jäi mieleen, niin tosi kova kaveri ja luulen, että auttaa meitä menestyä ensi kaudella. Musta tuli ylös, että tää on jo sekkari, vai tossa on, mulla oli niinku backup-sekkari täällä. Ja mä kohdellaan tän kanssa. Äläkää kuvaa koko, et sä voinut kuvaa. Totta kai. Kato, nyt tulee hirvi. Hyvä. 1.26 tonni 100. Nyt 1.16. 1.18. 1.26 tonni 100. Oho joo, tonne on parempi. 1.25, 1.26, nyt, Toni Sanapoukki. Juho, matsitkin tässä aika nopeasti tulee, eli nyt avataan Honkaa vastaan, sen jälkeen breikkiä ja sitten on uuden vuoden jälkeen liigakappi suhteellisen nopeasti käyntiin. Niin onko se hyvä tavalla, että jollain ottelurytmikin säilyy? No joo, että on se kumminkin, vaikka se on ihan kivoina kynnysjuoksut, niin se on kivempaa kumminkin pelata, että saa se viikko yksi peli, niin mun mielestä se on erittäin hyvä rytmi. Että. Tosi hyvä. Jaakko Nyberg on asiasta täysin eri mieltä. Ei mitään. Kiitoksia Juho. Kiitos. 5. Meidän sun uskallat.